Moi! Korkkalan luku numero 21. Ja aloitetaan T-kalenterista. Sieltä tuli Holiday Blend. Ja tää oli mustaa teetä, kaneli, appelsiini, pippuri, kardemumma ja niin edelleen. Sitten Essesen kalenterista tuli nyt semmonen kynsilakka, mitä ei ole itsellänikään. Eli tää on nimeltään My Love Diary. Ja 48 sävy. Tämmönen vähän niinku marjapuuran värinen. Bodyshopilta. Pelkäsin, että tulee kynsivillä, kun paketti oli semmonen litteä, mutta onneksi siitä tuli sivellin. Korukalenterista tuli tämmönen sandaali. Ja sitten voisin vielä näyttää muutaman ostoksen. Eli tilasin 8. päivä joulukuuta Beautynet Korealta. Elikkäs tämmöinen. Ja paketti tuli eilen, eli 20. päivä. Ja tuli ihan niin kuin kotiovelle asti. Ja kun olin kotona, niin tietysti sen pystyn vastaanottamaan. Ja nämä tulee Koreasta nämä paketit. Ja tilaukseen syynä oli Pokemonit. Eli toinen mooli julkaisi Pokemon-kokoelman. Ja sieltä otin muun muassa tämän puuterin. Käs tämmönen. Tämä on vähän tyhmän näköinen, kun tämä pannu on noin alhaalla, mutta ilmeisesti sen kuuluukin olla. Verkkokaupan kuvissakin pannu oli tuossa alempana. Ja tämä sävy oli jotain. Ilmeisesti kantaa se vaalein. 01 kyllä. Tuolla. Sitten toinen Pokemoni on Pikachu. Tää on lumiväripaletti. Ihan samannäköinen kuin tuo pakkauskin. Ja täältä näyttää tuota yhtä jo vähän sörkinkin. No, tässä on 2 shimmeristä ja 1 tuommoinen matta. Sitten onkohan tämä kosteuttava kasvojenpesuaine. Tässä on Squirtle, eli Kokopuki, siellä päin. Sitten ei-pokemoneja. Tämmönen Pocket Bunny Moist Mist. Kävin tuossa äskettäin kahtamassa verkkosivulla, niin tää oli yhä ainoa, mitä siellä oli. 2 vaihtoehtoa, ja tätä vaan oli siellä. Ja sitten kosteuttavat käsihanskat. Mä tähän myymään ihan Suomessakin, mutta ajattelin ottaa tämmöistä vähän erilaiset testiin. Ja sitten oli tuttuun tapaan näytteitä. Silmävoide. Sitten tämmöinen whitening cream. Siellä päin tykätään paljon tuotteista, mitkä valkaisee. Sitten Jeju Snail Cream. Näitä oli 2. Samoin oli näitä Cherry Blossomeja. Sitten täällä on Regentia Homme Multifluid. Anti-Wrinkle and Vitalizing Multifluid. Ja sitten löytyy vielä Tony Moly Käsivoide Panda Cream. Semmoisia tällä kertaa. Ei muuta. Moi moi!